Kahti kilpakoneiden. Taistelutuoksinnasta kakkosijalle Apollinen. Hyvä Herman! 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 H
Henriksson Juha, sijoitus 3. Aplodit hänelle. Kuva Juhas on oululaisen. Onneksi on. Kolme parasta. Klassik urheilukoneet. Onko miehet vielä paikalla, ettei ole karanneet? Eli Salonen. Kolmonen. Herra Salonen pokkaamaan kolmospokaali. Joo. Ja meille se oli finaali. Onneksi alkaa. Hyvä Jone! Käy jakkarasta. Aivella hallitsi Häkönen. Lähestulkoon kaikki eräkohtaneena. Suuret kaupoli täynnä. Tuo Henri hyppää. Tuo viimeinen. Tästä kyllä. Toi kylki kipää. Joo, kiitoksia. Aplodit teille ja onnea. Kamat kasaan ja nautitaan seuraavallakin kerralla moottoriurheilusta. Pieniä viivästyksiä, pieniä ongelmia, mutta päivä saatiin kaalattua hienosti läpi ja kaikille hyvää kotimatkaa. Kiitos.